Japanista. From Japan, Yuzuru, Hanyu. Thank you.
kaikki loppunäytöksessä esiintyneet kilpailijat tulevat nyt jälle suureen finaaliin. Musiikkina kilpailujen tunnuskappale Laida Tiaas. Ladies and gentlemen, it is time for the grand final. All competitors of the Exhibition Gala will now take the ice to the competition anthem, Light Up the Ice. Thank you.
Oh.